Joo, Trafikura kaupasta, eli julkisuuden mukaan Terrafame sopii myyvänsä 7 vuoden tuotannon. Mutta kun sitä ei ole luvitettu, kuinka pystytään sopimaan kaupoista materiaalin suhteen, jota ei ole vielä luvitettukaan? Siis ne, mitä tällä hetkellä on mun tiedossa, niin ne pystytään se 7 vuoden, niin totta kai se riippuu taas sitten Vaasan hovioikeuden ratkaisusta, että ne tulee, mutta sillä edellytyksellä, niin se on se 7 vuoden tuotanto on myyty, joka arvoltaan on siis 3 miljardia. Lupa sellaisen ei ole vielä olemassa. Eli miten valtio voi joutua ristiriitaan luvittajan kanssa? Nythän on tilanne, että Terrafame valtioyhtiö painostaa luvittajaa tekemällä sopimuksia ennen kuin lupia onkaan. Ei. Tämä on ehdollinen päätös. No, mitä tapahtuu, jos lupia ei tule? Ei valtio tietenkään painosta. No, mitä tapahtuu? Minkälainen on sopimus, jos lupia ei tule? No, sitä ei kyllä meidän tarvitse tietää. Kyllä meidän veronmaksajien ei pitäisi tietää. Sille ja tänne ja nämä niin haihattelijat siitä. Se on iso kysymys, kuka maksaa. Maksatko sinä sen tappion, jos siitä tulee jotain korvattavaa valtiolle? En maksa minä.